tuli koko sulos, mutta se pomppasi aika hyvin se auto. Kaikki videolle. Vai? Joo. Ui, se tökkäs mut aika pahasti. Siinä jos olisi ollut lukko päällä, niin olisi kuulunut boks. Joo. Kävi nimittäin niin, että lipsahti jalkaa kytkimeltä. Tasannetta hyväksi, mutta se heittää poikittain vaan auton, et ei pysty. Valit.